Kun olen tuonut tiedot Power Queryllä, Excel-taulukkoon voi visualisoida niitä eri tavoin. Voin järjestää lukuja, lajitella, filtteröidä normaalin Excelin tapaan. Sama voi tehdä nopeata analyysiä. Sairastavuusindeksi. Suuremmasta pienempään. Ja näin poispäin. Voi myös visualisoida tietoa. Klikanalyysitoiminnolla voin sieltä palkin pituuden mukaan visualisoida tietoa tai sitten käyttää erilaisia väriasteikkoja. Väriskaala luvun indeksiluvun arvon mukaan. Voi myös katsoa, poimia sieltä luvut tai korostaa luvut, jotka on tiettyä lukua suurempia. Eli täältä kaikki, jos se indeksi on yli 110, niin värjääntyy. Poistan muotoilut. Voin tietysti myös mennä tekemään pivot-taulukoita, pivot-kaavioita tiedon perusteella. Tämä on suositellut pivot-taulukot, joilla pääsee niin kuin nopeammin liikkeelle. Ja tätä tietoa voin erikseen sitten vielä lajitella. Otan vuodet sarakkeille. Eri vuosien indeksejä ei lasketa yhteen, mutta niistä voisi laskea vaikka keskiarvon, eli valitaan tuota keskiarvo. Jos haluan nähdä pidemmän aikavälin trendimme, voin lisätä Sparkline minikaavion, joka piirtää tietyn valitun alueen perusteella trendin yhden solun sisällä. Nähdään, miten indeksit ovat kehittyneet eri paikkakunnille. Excel-taulukon pohjalta voin myös Excel 2013 lähteä tekemään PowerView-näkymiä. Seuraavaksi näytän PowerView-visualisointia. Eli Excel 2013 lisävalikossa on PowerView toiminnallisuus, jolla pystyy luomaan PowerView-työkirjoja Excel-tiedoston sisään ja julkaista niitä muille käyttäjille. Taulukossa tai Power Pivot-mallissa olevat tiedot näkyvät täällä oikealla. Ja täältä voi raahata kenttiä ja tuoda ne näkyviin täällä PowerView-raportin pohjalla. Määrittelen raportin osittajiksi alueen ja indeksin, joten kaavion näiden osittajien perusteella. Muutan taulukon kaaviotyyppiseksi. Ylös kaavioksi tässä tapauksessa.
määrittelen X-akselille vuodet arvosarjoiksi, paikkakunnat ja indeksin arvo tulee Y-akselille. Indeksin arvo on Y-akselilla, X-akselille vuodet, ja paikkakunnat arvosarjoiksi. Kun valitsen indeksin nimen ja paikkakunnan, myös monivalinta on mahdollista. Tiedot filtteröityy tarpeen mukaan. Seuraavaksi näytän valmiita PowerViewn kaavioita samantyyppisestä aineistosta. Eli tässä on yläolevasta nauhasta voi valita erilaisia vaihtoehtoja. Taustafilterit toimii. Tässä on ikäpyramidi, väkiluku. Ikäluokittain eri paikkakunnilla. Paikkakuntia voi myös taustafiltteristä käydä vaihtamassa. Jokainen osa PowerView-raportista on erikseen suurennettavissa, niin että esimerkiksi esitystilanteissa lukuihin pääsee helposti käsiksi. PowerView-raportti tukee myös karttavisualisointia, eli tässä on huoltosuhteet laiteltu taulukossa laskevan järjestykseen paikkakunnan mukaan ja vieressä kartassa tiedot näkyvät kaaviomuodossa, kaavion pallon suuruutena. Mitä suurempi huoltosuhde on. Ja jos teen valintoja, toisessa visualisointinäkymässä se heijastuu heti tänne karttaan. Karttapohja on PowerViewn perustoiminnallisuus käyttää Bing-karttapohjaa. Ja karttapohjan kohteet on mahdollista määritellä karttapohjalle eri tavoin, riippuen siitä, missä muodossa sijaintitieto on saatavilla. Voidaan käyttää koordinaatteja, osoitetta, postinumeroa, paikkakuntaa, maata ja niin edelleen. PowerPay-toiminnallisuuden avulla tiedot on helppo jakaa muille käyttäjille Microsoftin SharePoint Online-palvelussa. Meillä on Excel-tiedosto, joka on tallennettu levylle tietyllä nimellä indeksiraportti tässä tapauksessa. Voin mennä PowerPay-sivustolle ja ladata uuden tiedoston PowerPay-raporttikirjastoon. Valitsen levyn. Levyltä tiedoston joka nimi oli indeksiraportti, painan openia. Tiedot ovat latautumassa PowerPay-palveluun. Tämän jälkeen kaikki käyttäjät, joilla on oikeus PowerPay-sivustolle, SharePoint-sivustolle, pääsee avaamaan raportin ja näkee sellaisena kuin se on Excelissäkin. Jos halutaan tehdä muokkauksia, voidaan avata Excel-tiedosto oman työasemaan, tehdä tarvittavat muokkaukset ja päivittää raporttia Power BI-sivustolle, jos tähän on riittävät oikeudet. Raportti
näyttää aivan samalta kuin Excelissäkin. Ja suurin osa visualisoinnista on käytettävissä suoraan myös mobiililaitteella HTML5 tukemana. Myös karttavisualisoinnit toimivat Power BI-sivusta. Power BI-sivustolla on mahdollista jakaa Excel-työkirjojen lisäksi myös muita dokumentteja normaalin SharePoint Online-sivuston tapaan. Power BI-toiminnallisuudesta Power Excel voidaan myös Power Query-kyselyitä jakaa Power BI-sivustolle ja määritellä Excel-työkirjoille automaattiset päivitykset tausta-ajoina tiettyihin tietolähteisiin. Näytän seuraavaksi vielä toisenlaista karttavisualisointia. Power Map-työkalun avulla. Eli Power Map on Excel-ädin Excel 2013. Tässä aikaisemmassa raportissa on tallennettuna Power Map-toiminnallisuus, Power Map-näkymä. Avaan sen. Ja tässä voidaan Excelissä olevat tiedot sijoittaa kartalle. Kartan zoomaus ja liikkuminen kartalla on mahdollista. Ja tiedot näkyvät, kaaviot näkyvät kolmiulotteiseen tapaan. Tiedot on käydyt reitit on mahdollista tallentaa erikseen Tor-tyyppiseksi ja tehdä sen pohjalta video. Visualisointityyppiä ovat piirakkakaaviot, erilaiset pylväskaaviot sekä lämpökartat. Tässä nähdään kolmen ikäluokan väestöjakaumat Savossa eri paikkakunnilla.